Olen vallan minusta kohosiin jylhänä kyllä. Tornihan, muuri näin, väkevään luomus. Komea on pytinki. On. Senhän pitäisi olla tää jossain. Musta. Se on vetonaula. Kuule, kun on mennyt edes. Ei ole keskuudessa enää. Ei sunkaan. Kyllä sen täällä pitäisi olla. Gunnar. Gunnar! Se oli musta poikkeuksellinen. Narus. Nyt on kyllä kyse ihan eri elikosta. Kun Gunnar oli täällä laulajalla, oli tää Martti Innanen. Huuhaa oli nimi. Juu, musiikki-ihmisenä katossa muistat. Juu, se oli eri. Juu. Sillä hän oli hyvä ääni. Oi, katsos kun korko. Juu. Rahvaanomainen. Älä nyt puhu, kun sehän oli multitaiteilija. Katot, teki veistoksia. Se oli eri pässi. Joo, kun oli hänessä laulukin se. Se oli Gunnar, tuo pässi vierasmaalainen. Joo, niin oli. Ja sitten oli tää Elsa, olet kohtalon lapsi. Saameltavalla väänskula, ihan riipii täältä. Ei, kun se oli hyvä, kun siitä sai selvän. Katos, mitäs noi tötteröt on tossa linnan kupeessa? Kuule, vessa on ihan muinainen pikkula. Älä juksaa vanhaa. Ei. Kuule on, sieltä on kuule ruikittu. Isot ja pienet tarpeet, et mitä kelläkin oli. Ei, sehän on ihan vielä skemas kato toi seinä. Sama kuin rautateillä. Kaikki menee raiteille. Ai kauheet. Mut ei oo enää kuule. Entisaikaan on ritarit ruikkinut ihan näin. Mut nyt on kuule vesiklosetti tai biopolleen sit kans. Joo, mutta kato, niillähän oli ritareja kammottavat elintavat. Kato, hirveetä pakkanaalia pitivät. Sahtia juovat, kato, haarikoista. Vatta kuralla. Kuule, samasti juotiin, hörpittiin näin. Hyi epähygienisti ihan kerskädestä käteen. Ja sit ruikulit muuriin. Joo, kato, sama kun mä nyt vetäsin kammarin ikkunasta täysistunnon aamulla. Ai äläs korroisiin, kuule, kun maailmanluokan nähtävyys. Joo, no mutta sitähän mä juuri tarjoan ja ihmettä, että kun eivät pese. Että se on törkeän näköinen, kato, varsinkin kun on tää tieto, mitä on aine. Mutta tiedätkö, millä lähtee? Vahva liuotin, pitkävartinen harja maalaus. Kun on ihan häpeäksi koko kansakunnalle. Kun on maine suomalaisille, että on puhdas, sit on se ikävä fläkki. Joo, ja tuota sisään. Joo. Vallan minun kuule kiehtoo näin kuoroihmisenä tää valtava musiikin tyyssia. Joo, mutta tää on kyllä paha kävellä. Menee kengät, nupukivi. Ja kuule entisaikain henkeä huokuu nää muurit. Mahtava on luomus. Kyllä aika helvetin kylmä kans. Ja väristä näin. Funtsin, ettei kauan uskalla olla, jos tulee muurista pissivika. Ei, kun katsellaan tässä vaan, ettei vikas pahene. Samaa kiveä se on joka puolella. Joo. Tästys vähän kurkkii tänne. Kuule, metkasta vastaa onkalo, Pirjo, tules koittaa. Joo, koitetaas. Tärse! Joo. Kato, lyö kaikuu. Mikäs siellä on? Kato, sehän on jännää. Pimeetä. Äläs Pirjo tuppaa ollenkaan nyt sinne. Pirjo, pois sieltä, Pirjo. Ei, Kinttu meni! Meniks vai yhden kerran, kuule se Paavan 16 tyttö meni. Kun sinne tupataan ihan omia aikoja, kun ei lue siinä, että mennään, missä on vaan henkselit päälle, sinne menee Pirjokaan sinne. Kun ei ole opasreitti sinne, että Onkaloon mennään. Nyt sairaalareissu, ikävät tuli, nyt kaikki meni kivi. Pirjo, pois sieltä! Pois sieltä! Heti tällä siunaamalla, Pirjo! Tuo. Onks teillä minkäänlaista aloitelaatikkoa? Ei oikeastaan. Minkälaista aloitteesta olisi kysymys? No, nyt olisi semmoinen homma, että ottaisin mielellään yhteyttä suoraan linnan johtoon. On kyseessä räikeä epäkohta. No, minä voin ainakin varmasti välittää terveiset museovirastolle, mutta kertokaa vaan, mistä asiasta on nyt kysymys. Juu, tässä on nyt 2 hommaa. Nupukiviin en puutu, koska hoito oli niin hyvää. Joo, ja kun itse tupattiin onkaloon. Joo, mutta todellinen ongelma
on linnan siivoton ulkomuoto. Ja mä tiedän kyllä, millä se lähtee. Vahva liuotin, maalausteline, siihen pitkävartinen harja. Juu, on nimittäin kokemusta. Firman nimi on Pirren putsia siivous. Että siksi sanaksi päivää. Pirre itseään esimiesasemassa. Joo, ja on hoidettu pahempiakin. Öljy nimittäin. Sehän on kamala hankala lähteen. Joo, ihan näin veronmaksajien puolesta. Että olisi kunniassaan vanha luomus juhlavalaistuksessa. Sit kanssa. Joo, meiltä porukoilta, alan ihmiseltä terveiset. Peskää linna! Että sisältä on siisti, mutta ulkoa kelvoton. Kiitos. No, minä vien terveiset. Kiitoksia. Kiitos. Terse. Nyt kuule, näpsävitonen esiin. Joo. Todistusaineisto on rikospaikalta. No, mitäs? Älä, ai minä ensin. Joo, no älä, odota. Pikkusen räkäsen. Linnanneito Kaasinen, sanokaa muikku. Silli! Vitsi, tuli kato. No mikä sä sitten olet? Lahna! Ja siellä se linnan pässi, se jukuripää. Joo, sinne. Pässi, pässi hoi. Sano juusta. Joo. Kuule, siis on näin. No, siis. Onnistu! Ai, älä vaan mua puske! Tset! Heikä haesta sitä! Nyt on tuollaisen kissikkotomalle. Joo. Kyllä tää nälkää niin, että näkö menee. Täältä on kans niin heikot. Mut katos kun on piirakka, kun jutellaan hajukiiriinä. Juu, nyt katsastetaan nää teikin piirakat. Kuka Kaasisen rouva meinaan ottaa kohta lukuääneen. Rouville lörtsiä. Tässä olisi omenalörtsiä tarjolla ja sitten olisi Ihan lihaa. Otetaan molempia sorttia. 2 omenat ja 2 lihat. No niin. Heti. Kyllä. Ihan täällä siunaamalla. Heti. Helvetti hyvää. Tämmönen se lämmin ja mehevä. Vähän niinku meekin. Lomahuumoria. No, Pirjo ystävä kallis. Kuule minusta veikein nimi on täällä tuotteella. Lörtsy on ihan. Joo. Mut ei minusta oikein sovi ruualle tällainen nimi, että vähän vivahtaa siihen, kun tulee tästä toisesta. Ai Jeesus. Muistelet niinku sitä, mikä oli siellä linnan seinässä. Kato, kun sato kerätään tornin juurelta. Pitkä satokausi ympäri vuoden. Aika. Joo. Mutta jos vakavasti puhutaan, niin samaa ruokaahan se on. Niin. Kertaalleen syötyä vaan. Kun sinä semmonen humoristi ole niin on. Täällä. Joo. Ei sais kuule Jumalan viljes ihan näin roisista. Joo, no leikkinä. Ootko näin nyt kuule? Ihan viittaa tän piirakan olemukseen tää nimi. Että on semmonen velttu ja vähän retkahtelee näin. En tiedä. Sen on pakko olla se. Kato, Siitonen! Fredi! Muijans kans! Äläs kailo, kun oli herra tää muija, mutta ei oo enää herra tää rouva. Niin, Helsingin kaupunginjohtaja. Kato miten vetää roppeesta. Sormet punaisena Marjaa. Tuo takana. Äläs osoitteita. Epähienoa. No itsehän ne asiansa mainostavat lehdissä. Ne on tyytyväisiä, että ne huomataan. Ne siitä pahastu. Muutenhan ne olis piilossa. Kuule Pirjo, kas kun taiteilija näin vapaalla rentoutuu kesälomalla, et jaksaisit taas kun on vaativa työ. No en tiedä nyt miten vaativa, mutta kai sitä nyt silläkin lailla leipänsä kierrata voi. Kai sitä maksetaan jotakin. Kuule vaativaa on raskas kun laulaa. Jaa. Mutta mitä se lopuksi hyödyttää, jos vertaa vaikka siivoamiseen?
Kato saatana Jarmo Myllys! Ai tää kun torjuu. Joo, tää on komee. Joo, ihan silmänruoka on hän. Hei, pidä musta kiinni, mä pyörryn. Onks noin voimakas vai? Joo. Niin Mari ois kuule ihan... En pysty, kato, en saa sanaa suusta. Vetää ihan vetellä. Joo, ihan etäältä vaan katsotaan. Ei tuppauduta. Juu, osoitetaan suosio näin täältä. Joo, kannustetaan vähän hän. Kiihän se nyt pelaa. Elämässä ihan näin. Joo. Huudetaan, että hyvä Jamo, tsemppiä. Se on hyvin keksitty. Joo. Mut sit vasta, jos hän tulee lähemmäksi, ettei koko tori kaiu, ettei herätä kiusallista huomiota. Kyllä saa kaikua, kato, se on kova jätkä. Nyt. Hyvä Jamo, tsemppiä! Se on mielissään. Kyllä nimmari ois kamalan kiva. Kuule ihan kruunaisvallan päivän kehyksiin panis. Mennään! Onks kynää? Paniks mitään nyt rakkaudella? Hyvää kesää. Aika sekava käsiala. Minusta hyvää kesää. Toivoo ripa. Onks sulla ripa? Joo, jos hän sanotaan ripaksi vaikka... Jos se on joku salanimi, että kaikki ei oo kimpussa. Taikka sitten se ei ollut. Niin, Jos tuli väärä mies. jos tuli kuvaan ihan joku tavallinen. Himputin. Olkaa hyvät. Päivää. Päivä. Katsas, kun on ihan vallan fiksu tää taideteos. Näyttävä pahka, kivasti kello on upotettu siihen. Aistikas on Onko kokonaisuus. kyllä? Silloin pakkasta. Joo. Meidän isähän noita aina väsäs. Se oli kauhean taitava siinä. Joo. Niin, Arvi, niin kätevä käsi. Juu, oli. Seiso torille ja myi niitä, mutta ei enää viitti tehdä, kun ei jaksa seistä myymässä. Joo, kaikki vanhenen. Niin. Kuule, ihan funssin tässä, että jos vallan viemisiksi veistään kellon näin. Juu. Eihän toi nyt mitään paina eikä tiloja vielä. Ota vaan, se on Tairolla tehty. Joo, ihan. Paljonko maksaa? 2,5 sataa. Aha, joo. Hintansa väärti. Messipoika kivasti. Joo. Ystävä hyvä, astu laivaan. Joo, kuule, kourasee tähän, jos on puterasella. Saanko merirosvoilla apua? Olemme syyttömiä. Niillähän oli, kato, tää lankku ja vainaa. Jälkuja laakia vainaa oli tää sanonta. No yhtä hyvin sopi siihen, kato, nehän hukkuu. Joo. Nuori mies vähän jälppi, jos korjahtaa tästä. Mitä sä kestät rohkeasti vai? Joo, onnellisesta peristä. Hei, rommia pulla! Muakin vähän jelpata. Kato, meni Olavinlinnas nilkka. Akai, tervetuloa. Ahoi. Aina vaan Savonlinnassa ja ehkä Suomessa muuallakin, että ei ole kesällä ollut yhtään vapaapäivää. Ei, suuntoksen on raakaa. 35 vuoteen. Me olemme lomalla. Lomailetteko jouluna? No jouluna on sitten aikaa. No se on hienoa. Mutta tää laiva on mun koti, niin en mä viihtyis missään kesämökillä. No niin. Ei ole yhtään yötä. Hänhän on kans leski. Eikä siellä, en mä siellä asunnossa saisi untakaan, siellä on liian leviät säikyt. Tässä omassa hytissä on Olipas jätkällä hyvä palvelu. Kuule minusta niin fiksus toimi hän oikein. Joo, mutta mitä otetaan? Vallan muikku. Kas kun on ihan herrojen herkku, kuninkaalkin maistu. No siinähän niitä näkyy istuvan. Sama pöytä kuin meitillä. Juhu, Karlo, Kustaa ja Silvia. Ja Mauno ja Telle. Niin on Silvia kaunis. Minusta aistikas on ja fiksu. Mutta sehän ei olekaan ruottalainen. Juu, se on saksalainen. Toi Kaarle Kustaa on kuulemma helvetin tyhmä. Se ei osaa lukea. Äläs kuule ollenkaan. Kuule, on lukenut hänen. Lukihäiriö on hänen. Täyspäinen on. Mutta ihan aivoiskemia kuulet sekoittuu kirjainten paikat näin. Hämärtyy vallan. Ikävät sai. Kun ihan oli kuule prinsessalla pantu ihan pornovartalo. Oma pää vaan.
Joo, minä luin kans lehdestä, mutta olihan sillä simmarit päällä. Ei sovi prinsessa. Senhän teki media. Kato, ruottalaiset on just tommosia pornotahtoisia. No, ne panee tissinkuvia tienvierteen, koska jätkät vetää kolari. Mun mielestäni yhteiskunnan pitäisi maksaa tommoset vahinkot. Mieti nyt itse kuule näverä hiasella, niin rupee kuule kulman takaa tulee näkyviin jormaa. Niin kyllä menee mettähallituksen puolelle. Pirjo, nyt kuule. Ei Elimi. Katos, menee ruokailuun. Ei Elimi. Mut kuule, on ruotsalainen vähän semmonen irvokas, että tää alue korostuu. Tarve. Hyvää päivää. Päivää. Löytyykö listalta mitään sopivaa? Kyllä löytyy. Mulle pitkä ja kylmä kaveri, Keimo. Vankkumaton listasuosikki. Mites Hansu? Minun ystävä olisi sit ihan joku kiva kesäinen paukku. Olisiko tää Saimaan siniraikas? Oikein on raikas. Joo. Ja sit muikkuivallan. Mites toi muikku? Tietääkö se mitään vattalle, kun mulla rupee äärettömän helposti työntään happoa? Kyllä niissä on kohtuudella käytetty rasvaa. No semmoset sitten meikämannellekin. Kiitos. Ahtisaarikin valla matkusti täällä laivalla. TV:ssä näyttivät. Joo, mutta se oli kumma, kun siitä ei ollut kuvaa tuolla seinällä. Vaikka sehän reissaa kans helvatisti. Kuule liikaa. Sais pysyä linnassa enemmän. Tai kotimaassa sais näin matkustaa, mut kun nostaa turismia ja näkee oloja. Mitään oikeita todellisia oloja nää. Kuule paikat pulerataan ja putsataan ja roskaväki työnnetään jonkin varastoon. Ja työttömille sanotaan, että menkääs himaanne pois silmistä. Kuule, minusta ei tarviikaan resupekkoja näyttää kunniavieraille. Ihan tälleen kunnioitusta osoittaa, heiluttaa lippua näin. No, mutta eihän siitäkään nyt mitään, jos aina vaan hoidetaan, että hyvin menee, vaikkei mene. Ajattele nyt, kamala työttömyys. Mutta otetaan taas, ettei me puhumiseksi. Prosit, sanot tsekkiläinen. Nyt kuule, Pirjo-ystävä. Ja siellä on korkea-arvoisessa seurassa ei sikustaa selluloida. Aha, no niin, taas. Joo, no, äläs, joo. No niin, ja vuoroin vierais. No niin, joo. Pilkettä. Hyvä tuli. Ai silmä kiinni. Joo, ei se väliä. No, mitäs tuli? Älä pullaastu, kerro. Sup. Elää nyt viitti, kato. 1, 2. No niin, teidän majesteettinne, siivoustoimenjohtaja Pirjo Kaasi. Sä oot hullu. Meillä on ilo ja kunnia olla seurassani tällä viehättävällä laivaristeilyllä. Nyt jos sais vähän tunnelmia Saimaalta. Tunnelmat ovat vertaansa vailla, eikä noin maisemakaan oo paskempi. Viihdytään! Haluatteko kommentoida kenties laivan antimia? Joo, ehdottomat on. Muikku on perfetto ja Keimo tavattoman hyvin pantoa. Joutuu vähän ottaa. Tätä ei sitten kuvata. Joo. Entäpä laivan henkilökunta? No niin, nyt haluan kiittää erästä laivapoikaa, joka auttoi minut ja seurueeni erittäin asiantuntevasti paattiin. Sen kun sais makuupussiin. Jeesus, no ei vain. Ukolle terveisiä, että hyvin pyyhkii kotopuoleen sinne juu rakkauttavaa. Ja siivousporukoille, että pankaas moppi heiluun. P-johtaja on lomilla. Oi Pirjo, kuule kun semmonen pokerinaama sinulla, kun ihan ajattelin, että miten se kesti, kun täältä oli ihan nyki, täältä tyrskiin piti. Se on ihan crazy. Joo, älä muuta sano. Makuupussi! Joo! Sanois TV:ssä. Ai,
Pissit! Juu, älä vaan housuus laske, kuule tää. Hei, nyt mennään vähän kannelle. Mun taris saada taas sitä hiihtoliittoa. Kyllä kiva ehdotus. Pahka mukaan, jos on jollakin pahat mielessä. Juu, ettei oo houkutusta. Näin on. Ai. Hieno fiilis. Ai. Antuna. Just niin pittoreski vallan tää maisema. Mutta helkutisti noita moottoriveneitä. Kato, se tietää sitä, että kalakanta on olematon. Ei olisi hyvä kesämokin paikka. Joo, mutta kuka ei kalasta välitä, niin sille ihan nappihomma. Kesällä täytyy kalaa saada, se on mitä. Landella pitää saada kalastaa. Minä en kyllä niin välitä, täällä taholla ei ollenkaan. Ei niin joo. Mitäs? Onks merihätä? Tää on sisävesi, Saimaa. Jos ei nyt kaikki ihan kohdellaan. Pelastusliive ei oo mitään. Rengasveneet. Jos on tosi paikka vielä. Kuule, jos evakuointiin. Miehet puhuihin. Hiljaa, niin anna laiva huutaa. Huutaa kun on katastrofi. Huutaa kun kääntyy. Miksi kääntyy? Jo kallistuu. Kallistuu kun kääntyy. Mitä sanotaan nyt? Ohjeet tulee. Ettei panikoida. Älä nyt hermostu, kun kuunnella mitä se sanoo. Mitä sanoo? Sanoo, että tuolla on Tauno Palon rakentama sauna. Näyttelijöiden kesäkotikano pitää sulperia siellä. No, kuule, oli täpärä pelastuminen, mutta selvisimme henkissä. Kiitä luojaas. Tässä oli hirvi ollenkaan. Kun ihan Titanic kangasteli mielestään. Kaskun ei Hiroshima. Anto. Oliks minä ihan huopo? Likka meni halpaan. Ai, ihan Tauno suuren saunan. Ja Ansa Ikosen kesämökki. Muistatko Ansa Ikosen? Hänhän on kuollut. Mutta jälkeläiset viettää tuo kesää. Taiteilijat pyörii. Ihan näin, joo. Heti sit, joo. Ai. Perihätä! Koko. Terve miehet! Olisikohan ollut vähän merenkäyntiä, kun niin hoiputtaa? On lautalla pienoinen kohvila, Sanni ja Marleena. Ai, maakrapu, jolla ihan huiputtaa tää, jos tukee saa siltä taholta vähän. Hansu, muista makuupussi. Ai kauheet mun proisii Pirja hevoselle. Eikö täältä makuupussi laivaa? Ei jäänyt pussia, vaan kaameet huumoria laskee. Inside ei oo pussia. Joo. Tää on vaan joukkia, kato, kun on nautittu vähän muutakin kuin kansalaisluottamusta. Ja Hansu muutakin kuin leskeneläkettä. On nimittäin leski, iloinen leski, joo, että joukkii vaan, älä tykkää huonoa. Iloinen lomamieli kun siivi siinä. On niin. No, se on kiva, että on mukavaa. Ilo on tyyten meidän puolellamme. Hauskaa lomaa jatkoa vaan, kauniit rouvat. Kiitos siitä kauneudesta. Moro, vointeja. Hei vaan.